lähdetään ihan alusta liikenteeseen, niin miten kaikki sai alkunsa silloin vuonna 2014, kun Valkeat perustettiin? No se oli semmoinen, että tuolla Epulla, joka soittaa meille sitä sähkökannelta, niin mä näin, kun me oltiin käymässä siellä, että sillä oli semmoinen sähkökantele ja sit se jäi mulle päähän silleen, että mä aina kelailin, että hetkinen, että aika magee vehjä, mutta että ei kukaan tee tuommoiselle mitään musaa. Ja sitten sit mä kävin sellaista dialogia itteni kanssa, että mitä jos alkaisi itse tekemään sitä musaa sillä, kun ei kukaan muu näytä oikein tekevä. Ainakaan mistä mä tiesin. Ja sitten mä tein jotain biisejä ja soitin Epulle, että tuu tsekkaa tänne. Ja sitten siitä Nehän on kuulosti ihan lähdetty. hyvältä ja sitten oli pakko joina. Jos ne ekat biisit silloin jo kuulosti hyvältä, niin millaisia ideoja ja ajatuksia silloin perustitte bändiin? Se oli itse asiassa oli se Merten taa-biisi siltä ekalta levyltä. Mä olin sen tehnyt ja mä en muista oliko mulla muuta, mutta mä siitä näytin jonkun midi-version, että tämmönen idea. Että sen voi kuunnella sieltä ekalta levyltä, millä tämä koko homma lähti. Siellä oli jotain muutakin. Ne on tietysti muuttunut siinä matkan varrella aika paljon, ettei ne enää ole samassa muodossa. Muuta kuin Merten taas se on niin kuin semmoinen, Se mikä on on aika pysynyt. sama. No, nyt ollaan tulossa sitten tähän jo etukäteen paljon hehkutusta saaneeseen kakkoslevyyn, eli Fireborniin. Niin mikä teidän näkökulmasta on nyt sitten teidän musiikissa ehkä muuttunut eniten, jos vertaa sinne 2014-2016 vuosia Aallot-sinkuaikoihin? No iso juttu on se, että nuo orkestraatiot tuli sisään. Et me lähdettiin sinne sinfonisen folk-hevin osastolle. Et tietysti sillä ekalla oli jo niinku synää, tuli joissain biiseissä niinku Aallot ja Syksystä talvea ja tämmöisiä oli, mutta se niinku tokan levyllä se isoin muutos on se, että se orkkasoundi tuli sisään. Tämä on niinku ihan niinku tosi orkestraalista jokainen biisi tällä levyllä. Ja sitten tietysti se, että se visio, että mitä me tehdään, niin parani ja selkeni tosi paljon, että se eka levy oli monella tapaa vielä hakemista, että mikä on se meidän juttu ja mitä me tehdään, että siinä vähän pyörittiin ympäriinsä, tehtiin sitä tätä tota. Kanteleenkin kanssa, että mitä kaikkea sillä voi oikeasti tehdä, ja käytiin vähän missä sattuu sfääreissä sen kanssa, mutta nyt se on ehkä vähän silleen hillitympää ja hallitumpaa. Haluaisitko kertoa vähän, että miten se kantele sinne metallimusaan sopii, kun niin kuin sanoittekin, niin sitä ei ole paljon käytetty. No siis tuommoisella pienellä kanteleella, mikä mulla on, niin siinä on kaksi oktaavia se alue, millä leikitään. Ja sitten se sovittaminen siihen, että muut pysyy pois tieltä ja että se kantele tekee sitten sillä alueella jotain, niin se tuntuu välillä vähän rajoittavalta, että sitten pelataan aina sitä samaa kohtaa sillä. Että sitten esimerkiksi nyt, kun meillä on konserttikantele mukana, niin sitten pystyy ottaa kaikkea muutakin sinne kanteleelle. Et ekalla levyllähän mä käytin Whammy kanssa siellä, että mä pääsin vielä ylöspäin. Ja voisin silti tietysti ottaa huiluääniin kanssa, mutta niissä on niin erilainen soundi sit siihen normaaliin soundiin, että se lähtee vähän hakoteille. Ja niin sitten alussa kanssa se, että kun me ei soitettu korvamonitoreilla, niin se treenissoundi ja välillä lavasoundi oli myös semmoinen, että se kantele on niin ohutta puuta, että se värisee siinä mukana. Ja Kiertää vitusti. kiersi ihan vitusti ja aina kun yritti virittää, niin jos basso soitti yhtään mitään samalla, niin viritin seko aivan täysin ja niin edelleen. Et kyllä se niinku haasteet oli, mutta tälleen korvamonitorien aikakaudella, niin eihän tässä oikeasti mitään hätää enää. Toi debyyttilevy on nyt mainittu parinkin kertaa, ja se tuli tosiaan ulos tuossa 2017, niin milloin ja miten nämä Fireborne 14 biisi on syntynyt? No ne on itse asiassa mä aloin niinku ekaa biisiä tehdä jo ennen kuin se eka levy tuli. Ja se idea, että nyt lähdetään hakemaan tällaista niinku Suomi soundtrack-meininkiä, niin se tuli ennen sitä ekaa levyä ja 2016. Et silloin mä aloin tekemään ekoi biisejä ja tulikohan viimeis... Mä en nyt osaa sanoa, että viimeisimmät varmaan siinä 2010-2011 säädetty. Anteeksi, ei 11, kun 21, 21. 21. Niin siinä varmaan, että oli se niinku vuosien progis joka tapauksessa ja siinä oli, mulla oli burnoutti välissä siinä, kun toi homma söi niin paljon välillä ja sitten oli koronavirukset ja muut, mitkä hidasti sitten kaikkea tekemistä ja julkaisua ja niinku levyyhtiön löytämistä ja muuta, että kyllä siinä oli kaiken näköistä
Mutta onhan toi niinku ollut niin hervottoma iso tuotanto, niin kuin varmaan kuuleekin, että kyllä se aikaa söi ja paljon tehdä, varsinkin kun me niinku ihan niinku itse tehtiin lähes kaikki. Et meillä oli orkestroija Vänskän Perttu parissa biisissä, mutta muuten se on niinku itse väännetty orkat ja muut. Niin. Miten te ihan niinku käytännössä bändinä työstitte noita biisejä sitten tässä vuosien aikaa? No se oli aika silleen, että mä tein demoja pitkälti ja sitten kanteleen soittajat toi omia juttuja sisään sinne, että vähän yritin sanoa, että haetaan tänne tämmöistä ja sitten ne toi omia idiksiä sisään, mutta mä demosin ne biisit pitkälti ja sitten myös orkestroin suurimman osan niistä sitten demotuksen jälkeen sinne lopulliselle levylle. Kyllä niin jonkin verran Miika pallotteli sillään niitä demoja eri versioita, että miltä tämä kuulostaa, mutta kyllähän se Miikan käsiala on enimmäkseen. Löytyykö tuolta levyltä teille joku kaiken yhteenvetävä teema ja mistä niin sitä inspisto noihin biiseihin on haettu? No se idis oli mulla, että mä tosi paljon siis hain inspistää noilta elokuvasäveltäjiltä, niin kuin Ennio Morricone ja Hans Zimmer ja tämmöiset, että se mun alkuperäinen idea oli, että jos Hollywood nyt tekisi helvetin ison tuotannon leffan niin kuin Kalevalasta tai suomalaisuudesta tai tämmöisestä, niin miltä se soundaisi? Miltä se soundaisi, jos Hans Zimmer tekisi soundtrackin Suomelle? Niin se oli se mun ajatus. Siinä sitten tietysti heavy bandit, niin kuin nämä folk metal bandit, niin kuin Turisakset ja Ensiferumit ja Korpeklaanit ja muut oli myös siellä sit mukana inspaamassa ja Nightwish tietysti isona. Se oli se ajatus, millä mä lähdin hakemaan sitä suuntaa. Haluaisitteko vaikka nostaa pari biisiä tuolta levyltä ylös? Vähän sellaista, niin että saataisiin biisin tekijän näkökulma ja sitten kanteleen soittajan näkökulmaa. No mulla varmaan, jos pitäisi nostaa, niin mä varmaan Tribe nyt ekana, kun se on se, mikä vetää sen levyn aika yhteen pakettiin. Mutta se Thunderbird on semmoinen biisi, mistä se tulee itse asiassa ensi perjantaina tulee lyriikkavideo, samalla kun levykin tulee. Mutta se on semmoinen, mitä tosi monet on niin kuin sanonut, nostanut sitä esille, kun kuunnellut sen levyä ja sanonut, että siinä on ollut jotain tosi siistiä. Niin se Thunderbird on toinen, mikä mulle nousee sieltä. Ja sitten se lopetusbiisi Land of Falling Leaves, ne olisi ehkä ne mun kolme nostoa sieltä. Mun pitää ehkä sanoa se, siinä on Iida-Maria on semmoinen rauhallisempi biisi välissä on. Mä en muista sen nimen. Iku, totta. Iku on pakko nostaa, vaikka en itse siellä kannelta soitakaan. Siinä on majesteettinen soundi. Haluatteko kertoa vähän taustoja noihin ylös nostettuihin biiseihin? No se Tribe oli ehkä semmoinen, missä oli se kaikki, niin kuin mitä vähän niin kuin tislattuna yhteen biisiin se kaikki, mitä me haetaan, että se semmoinen iso bombastinen orkkasoundi ja kanteleet ja folkhevit ja isot kertsit ja silleen, niin se on ehkä semmoinen mun mielestä hyvä tiivistelmä sille, mistä siinä levyllä on kyse. Sitten Thunderbirdissä oli, että me haettiin sellaista tosi niin kuin primitiivistä ja alkukantaista soundia, vähän niin kuin Vardunan ja Heilungin suunnalta, ja sitten haluttiin yhdistää se niin kuin eeppiseen symfoniseen soundiin, niin siitä tuli tosi magee mun mielestä. Ja sitten se Land of Falling Leaves on vaan se, siinä on se Vänskän Perttu, vaan ne orkesterit siihen, niin ne on vaan niin kuin sen biisin kanssa toimii niin helvetin hyvin yhteen. Me haettiin siinä sellaista Studio Ghibli-soundia, puhuttiin Perton kanssa, että jos saataisiin tänne. Me hirveästi kommunikoitiin noin niin kuin leffa- ja pelimusat-termeillä, että haetaan Skyrimiä tai Parastosta Karibiania sinne ja tänne ja tämmöistä, mutta se vika oli aika semmoinen Studio Ghibli-soundinen biisi. Ja sitten siinä Ikussa, niin musta nousee aika hyvin se, että kun pyydettiin lopulta, että tulisiko Iida-Maria mukaan tuohon soittaa, niin sehän oli ihan täysammattilainen ja huikea taiteilija, niin pakko fanittaa. Joo, teillä on biisejä parillakin kielellä ja myöskin saamea siellä saattaa jossain vilahtaa. Eli miten te olette päättänyt näitä kieliasioita? No se oli itse asiassa niin, että se ekan levyn jälkeen mä olin ihan burnoutissa suomeksi kirjoittamisen kanssa, koska suomeksi on tosi vaikea tehdä lyriikkaa, kun on nämä niin kuin
mikä se on, ne tavut siis venyy sillä, että tuli ja tuuli on eri sana. Että ei voi vaan sanoa tuuli, koska silloin se on tuuli eikä tuli. Ja tämmöisiä, mutta Englannissa sä voit venyttää fire ihan mitä tahansa silleen niin paljon kuin huvittaa ja se sana ei muutu. Niin tota, mä olin ihan burnouteissa ekan levyn tekemisen jälkeen suomeksi kirjoittamisen kanssa. Mä sanoin kaikille, että nyt vittu mä en tee enää ikinä biisiä suomeksi. Sitten mä aloin tehdä englanniksi biisiä, se tuntui tosi hyvältä, mutta sit sen jälkeen, kun mä olin tehnyt tarpeeksi englanniksi, niin sitten alkoikin taas tulla suomeksi. Sitten oli se, että okei, tehdään nyt niin kuin molempia sitten. Ja se Saame-homma tuli siitä, kun mä kysyin sen Joikaa ja Hilda Länsmaniin, että tulisiko se fiittaamaan. Niin sitten kun me oltiin vedetty ne sessiot, niin sitten tuli niin saamelainen siitä biisistä, että mä kysyin siltä, että onko ok, jos me annetaan tämä Moorash tälle nimeksi. Että olisi se, niin kuin, mä halusin sen Lappi-soundin sinne myös, että niin kuin mä sanoin, että mä yritän tehdä sen Suomi-soundtrackin. Niin se, että se Lappi kuuluisi myös mukana, oli mulle tosi tärkeää. Niin sieltä tuli se saamevivahde, että meillä ei kellään ole etnisiä juuri sinne päin, mutta Hilda on etninen saamelainen, joka siinä sitten joikas. Miten yhteistyö Hildan kanssa meni ja tullaanko Hilda ehkä kuulen keikoilla joskus jossain? Se olisi mahtavaa, jos kuuluisi. Minusta tuntuu, että se on niin kiireinen ja se lomaura menee niin kovaa, että saa nähdä, onko sillä aikaa meillä. Mutta se meni ihan niinkin perinteisesti, että mä vaan Facebookissa laitoin sille viestiä, että hei, tämmöinen juttu, että kiinnostaisiko tulla vetämään. Ja me vedettiin semmoiset sessiot sen kanssa. Se, mitä mä en tiennyt, mitä se kertoi, että joikussa on kyse siitä, että se on niin kuin improvisoitu tunneilmaisu. Että jos mä olin niin kuin jotain juttuja kirjoittanut sille valmiiksi, mutta se selitti, että sit jos se on valmiiksi kirjoitettu, niin se ei ole enää joikaamista. Ja sitten me oikeastaan tehtiin niin, että Ilta vaan impros niihin juttuihin, mitä me oltiin tehty päälle, ja sitten me editoitiin ja käytettiin sieltä ne, niin kuin, mitkä tuntui hyvältä. Että se vaan niin kuin pistettiin pyörimään ottoja, ja sitten se tykitti sinne omaa settiään. Tuossa alussa mainittiin, että teillä on tällä hetkellä vähän niin kuin hypeä päällä, ja keikka on Summer Breezes tulossa, mutta mitä sen jälkeen, millaisia tulevaisuuden suunnitelmia? No ne on työn alla tällä hetkellä, että ei ole vielä mitään, ei ole vielä mitään varmistunut, mutta meidän manageri Davidin kanssa me yritetään nykiä hommia kasaan niin Suomessa kuin sitten Euroopassakin, että odottelen vaan, että saisi tosiaan tänne kotimaahankin keikkoja tulemaan toivottavasti kohta puoliin, mutta se Davidi hoitaa niitä, mutta eiköhän sieltä jotain tule. Millaisia sitten vähän niin kuin pitkän tähtäimen suunnitelmia teillä on Valkeat bändille? No ei tässä muuta ole kuin se, että pääsis nyt täältä Suomeen ulkopuolelle vetelemään, niin ehkä se on se semmoinen, että, niin kuin, että saisi tätä uraa kansainväliseksi rakennettua, niin ehkä se on se iso pitkän tähtäimen suunnitelma. Pitkän tauon jälkeen olisi kiva päästä soittamaan ihan kunnolla. Ois. Kyllähän Summer Breeze ei varmaan riitä. Jää nälkä pitää saada vähän lisääkin, mutta eiköhän ne tule. Kerroitte, että oli vähän vaikeakin prosessi tämä Fireboardin teko, ja siellä oli kaikkea niin kuin burnouttia ja oli pandemia, niin onko te niin kuin alkanut kirjoittaa jo uutta materiaalia, vai millä mielin lähdette uutta matskua kirjoittaa? Mä oon tosi pitkälle kirjoittanut jo, että en ole orkestroinut tai sovittanut niin kuin kovin paljon vielä, mutta niin kuin on paljon on matskua pankissa, mitä voisi lähteä työstämään, mutta niin kuin nyt toivoisin, että kun tätä on väännetty niin kauan ja odoteltu, että tämä Fireborni tulisi, että saisi keskittyä just vähän aikaa siihen keikkailuun ja muuhun, ja ei ihan heti sitten ala sitä levyä tekemään, mutta tietysti sitten, jos se kysyntä on iso, ja noi taustapirut, jotka täällä häärää ja tietää, että on bisneksen paljon paremmin kuin me, haluaisit siitä tulee nopeammin, niin totta kai. Mutta on valmiina paljonkin matskua.